14. syyskuuta Toivolansaari Ikaalinen. Tässä on eri-ikäisille ihan tämmönen sopiva paikka lapsillekin erilaista liikuntaa ja tuossa on nurmikenttää ja uimarantaa ja tuossa on saunaa. Sitten tuossa on joku saunaseuran erikseen villavihta, että pitää olla saunaseuran jäsen, että saa, mikäli mä kuulin oikein, 8 € kertasaunoa ja tässä sitten tämän varsinaisen Toivolansaaren puolesta niin tuohon 30 saunasta on siinä tietenkin hintaeroa verrattuna tuohon villavihtaan, mutta kun ei siinä sitten iltayöstä tullut tuommoista mihinkään seuraan liityttyä, niin mentiin sitten kalliimmalla saunalla, mutta tässä on näitä majoitustiloja jonkin verran niin kuin näkyy. Mutta nyt kun on sunnuntai, niin ei tonne päässyt toimistoon katsoa minigolfia, että tässä nyt pitää tunti tappaa aikaa, että pääsee kokeilemaan minigolfia, mutta jatketaan. Kulttuurimatkailija, matkakuvaaja Seppo Lehto pyrkii suosimaan suomalaista matkailua ja yllyttää muitakin, ettei tässä tarvitse sen pidemmälle ulkomaita mennä, kun mihinkä moottoritie ja asfaltti vie, niin kyllä täällä Koto-Suomessa on ihan, tässäkin oli tunnin päässä tämä ajomatka Tampereesta, tämä Ikaalisten Toivolansaari. Kyllä tätä kelpaa kehua. Täältä voi tietenkin jokainen vertailla Yyteriin ja Haapasaareen Ruoverella ja näin. Tässä nämä tuppaa olemaan nämä golfkentät kaikissa kohteissa tässä lähellä majoitustilaa ja taikka varauspaikkaa. Ja tässä on jykevää mäntyä. Tässä on kieltämättä jykevimmät männyt näistä, jos vertaa tältä kesältä Yyteriä ja Ruovesta. Niin. Ja tässä ei ole vielä sattunut yhtään vieraslajia kohdalle, näitä pujoja eikä jättipalsamia eikä muuta. Et siinä mielessä tässä on säilytetty suomalaista luontoa paremmin. Et tietenkin kun kuvaus on loppu, niin mä törmään johonkin, mutta kun tuli tähän alueelle, niin tuossa oli heti, mikä auton jätti, niin mulkkutatti pystyssä. Että siitä otin jonkun kuvan, mutta jatketaan. Eduskuntavaaleissa Tampere-Pirkanmaa-alueella Seppo Lehto eduskuntavaaliehdokkaana. Varmasti suomalaista elinkeinoelämää tuntevana ja samoin historiaa, politiikkaa, yhteiskuntaa ja verotusta ja urheiluelämää tuntevana. Itsellä sydäntä lähellä olleet pudolajit ja tennis ja uiminen siltä osin, kuin mitä on tullut itse rämmittyä, mutta en ole missään sarjassa kilpailemassa. Omaksi iloksi ja terveydeksi kaikki. Sitä suosittelen muillekin. Mutta tässä loppunäkymää Toivolansaaresta ja odotellaan, että pääsee pelaamaan minigolfia. Kenties tässä makkaraakin paistellaan. Se on moro.